No niin, nyt on tänne tultu Aato Dudelle ja tässä on Aato Dude YouTube-porukka ja tämän näköinen nyt tässä tehdään pesuhommat, niin tämän näköistä on nyt ja tuota suihkatopas vähän vettä tuohon, kato tuohon päälle, niin nähdään, että minkälainen ero siinä on sitten. Kato, että minkälainen ero tullut on tuohon pinnalle, kun vettä nyt suikutetta ennen. Tuolta näyttää nyt ja sitten katsotaan, miten se sitten käyttäytyy pesun jälkeen. Kyllä. Sittenhän meillä on tuo nahkapenkkien homma, niin katsotaan, että suohanko me niitä miten tuota sitten eho. Mikäs sinä nyt on ensimmäinen vaihe, kun sitä lähdetään sitä aattoon pesemään? Eikä ruveta esipeseillä. Käytetään. Missä mä panotin tuosta? Esipesu. Käytetään sinä. Jos täällä on vanhoja vahajäämiä on, niin saadaan tuolla aina ne pois, niin sitten voi laittaa uudet päälle. No niin. Tuommoinen, tuommoinen härpäke on siinä. Kyllä, ne on niin vahvoja. Vahvoja painetta suuri. No niin. Kiinnostaa mun. Kyllä. Mitä se niinku tarkoittaa käydä? Tuota, kahteenämpärin vesi toiseen samppoon. Ja tuota... Miten se mä näytän? No niin. Helppo näyttää mitä se riittää. Katsotaanpa se pesu, mitäs ainetta sehän... Kaksi ämpäriä, niin mäpä kerron. Niin, siinä pitää olla mulla on ollut yksi kuva ämpäri. Joo, laitetaan toinen muuta. Jos tai kaksi ämpäriä siksi, että tuota, toisella laitetaan pesuaine. Ja mitäs ainetta se on? Tämä on Dodojuusen Born to be Mild. Ei ole pinnottava. Voi laittaa vähän vahaa siksi tuota. Tämä saa puun päälle. Niin miksi kaksi ämpäriä, niin tästä kun aloitetaan kinnastus. Näin. Tästä kun aloitetaan kinnastuille, niin mikä lopetetaan, niin käytetään täällä, kato täällä toista ämpäristä. Tänne jää se lika, mikä irtoo tuosta automaalikinnalle, niin se jää tuosta toiseen ämpäriin, josta voi jatkaa kukkalla kinnittävä, ottaa täältä ämpäristä, ettei tuu sitä. Eli jos tää yhdellä ämpärillä tekis, niin sillä kiertäisikö taas se sama. Niin, se, eli se mennä se sama paska sinne. Niin, se pahimolle sillä aamuttaa. No ilmakas on aina ollut paskana se aato sitten, kun ilmakas on aina ollut sen näköinen, kun pasta peistyy, niin näyttää niin kuin... Sitten minä, sitä minä ihmetellyt, kun ei ikinä sua niin kuin sen näköistä niin kuin... Joo. Niin kuin tuota, kahtoo noita aatonpesuvideoita. Terveellä. No niin, siinä on nyt... Nyt on kiinnostelu mänäys. Kyllä. Aika ole valmis. Ei tule tätä hanskaa. Nyt on kiinnostelu valmis. Kyllä. Se on tuolla oikeastaan saman tien, niin voidaan huuvella pois. Joo. Sitten tuolla rapun puolesta ja viin puolesta. Mikäs vaihe sinä nyt on menössä? Tilastoon jälkeen niin kuivataan tämä lauma. Koska tehdään viipuosta ja raapan puosta. Niin kannattaa tehdä tuota... Minkä sellainen liina siinä pitää? Näet, nyt olla tuohon... King Arthur Black Diamond. Minä katson joskus vessapaperilla vuonna. No niin. Vessapaperilla. Mitä katsoi silläkin menneen, mutta tuota, tämä on tuota ihan kuivakseen tarkoitettu. Se on aika paksu. Tää on aika paksu ja on viihdyttävä. Joo. Kuivataan ja tuota, sitten tehdään mietitään.
Mulla on siinä kuin, että ois vahallilla. No niin. Miltä se kuulostaa? Se kuulostaa hyvältä. Mikäs pönikkä sulla siinä? Tää on Fingerfood Iron Remover. Tämähän alkaa tuntua, että tämähän rupeaa menemään työstä jo tämän auton. No joo, kyllä se kannattaa. Alkaa työstä menemään tämän auton pesu. Työtä me ollaan. Tämä on siitä miellyttävää, kun se kato, kun se alkaa mennä minuutin parissa, mutta tuon väristä ihan semmoiseksi. Kyllä se huomaa, että se alkaa vaihtaa. Varsinkin tuonne jarrulevy, jos kahtoo, niin mennään ihan johon se purppurat. Joo, se muuttuu tuota, tätä kun ruutaa, niin muuttuu semmoksi liilatti tuo väri, sitä ei kannata säikätä. Sekö reagoi auton kanssa, niin se muuttuu se väri. No niin. Ei kannata säikätä sitä. Otellaan, saanko sulla ottaa vanteet läpi ja viitisen minuuttia mukaan vaikuttaa ja sitten huomioon pois. Laitetaan noihin helmoihinkin, niin. Joo. Voidaan sitten vähän jotain. Pikeäko paikataan teitä, niin se tupien posto aina. Kaatokkepa, niin tuossa nyt irtoaa tuommoista paskoa. Mitä pikiä se on? Pikeä, joo. Ja täällä irtoaa rautta. Pikiä, siellä irtoaa rautta. Tehdään nyt mahdollisimman paljon. Joo. Elikkä mikä se nyt oli? Ja nyt tehdään, mikä tehtiin äsken maalipinnan pienpoista, niin tehdään nyt vanteille. Ja sitten tuota rampan poista, mikä äsken pistettiin vanteille, niin nyt laitetaan maalipinnan. Samaa maalipinnan? Niin. Minä olen tippunut jo kärryltä. Minä olen tippunut jo kärryltä nyt. Ei se mitään. Se on ihan ymmärrettävä. Täälläkin on katsottu tommosia pikitaharoja. Niin. Pitäis ne lähteä pois tällä. Mutta nehän ei tule aatopesulassa, niin kun piepi tuonne valmispessuun, niin siellähän ei tämmösiä oo. Ei. Mitäs siinä on siinä, kun nythän ihmiset, kun ne piepi tuonne, sano, kerroppas, kun ne piepi tuonne aatopesulla, sinne harjapessuun, niin mitä siinä niin siellä on ne aineet? Ne on vain jotta pilipoli. Niin, mä en itse tiedä, mitä aineita ne sillä käyttää, mutta tuota. Mutta halvimpia varmaan, mitä on perus. Muutenkin ne harjakoneet niin arvottaa aika paljon tuota maalipintaa, niin ei ihmisen kannata siellä käyttää. Mikähän sitten se vaha on siellä, mikä tullut, kun eikö se vaha nyt, kun jos siihen kunnon vahaa laitetta, joo, niin eikö se veen pitäisi liukua, tuota, sehän ei pitäisi, ei pitäisi jämähtää näin. Ei. Mutta minä olen huomannut, kun käyttää harjapesussa, niin se pesi pysyy samalla lailla, ei se. Okei. Okay. Että onko siellä sitten joku pilipalivahoja. Mutta tuota, me voidaan katsoa. Sen jälkeen kun me ollaan vahaa tähän laitettu. Nyt tehdään tähän yli ollenkaan vettä, mutta sen jälkeen kun laitetaan vahaa, niin katsotaan miten hyvin se hyvyyttä. Joo. Kyllä. Kahtokkepa ihmiset, niin tuossa kun tuota ainetta laittaa, niin tuossa on pikiä. Jotkut luulivat, että nämä on halakemia näissä vantteissa, niin se on kato tuota pikipaskoa, niin tuolla aineella ne lähtee valumaan helvetti. Se on kuin tervo. Tervan väristä tuo. Niitä joka vanteessa melkein tässä oli. Tiedä. Ei lähde harjapesussa. Harjapesussa ei lähde. Ja tuolla aineella lähtee. Mitä sinä nyt tapahtuu? Vielä ennen kuin kuivataan auto, niin. Kokeillaan vähän noita vanteita saada puhtaammaksi tämmöisellä. Ihan vannepesuaineet. Pilper. Kyllä. Käytetään vähän vanneharjaa, niin ei tällä pitää lähteä sen pinttinemäkin. No niin. Kyllä. Tarviiko sitä joka kerta, sitä kun aatan tuota pessä, niin pitääkö joka kerta tämä sama urakka tehdä vai? Ei. Nyt kun meillä on vahaa, me laitetaan vahaa pintaa, niin voi pestä semmoilla pinnottavalla samppalla. Me näytetään kohta. Ja se on huomattavasti helmoa, kun vesi ja lika hylkii paljon paremmin, kun siinä on joku päällä, niin ei tarvitse muuta kuin esipestä ja kilmastella. No niin. Aika lailla siinä.
nui se lähtö, niin mitä vesi siitä kuule, niin ei tarvii vessapaperilla pyyhkiä. Sillä se aika hyvin ihme ja mulla on ihan uusi ilmoja tällä linjalla. No niin, saatiin lounas syötyä ja automaattis olemaan kun kuiva, niin lyö vielä tuo vaha tuohon pintaan. Fusso. Palaamista ja luppaa vuoden kestoon, niin ei tarvii joka päivä ruveta vahaa. Ei tarvii joka viikko. Laitetteko se katon niinku minä muistan joskus kun tuli katsottua niin Karate Kid, niin siinähän näette tänään pyöri tämmöisellä pyörivällä liikkeellä. Eikä tällä tämmöisiä pitkiä vielä. Joo. Mahdollisimman ohut kerros. Kerros, niin se on poistuvinta huomattu sitten helpompaa sitten, kun vaihtaa ohut. Tekkeekö se tämä vaha, niin kuin jotkut vahat semmoisen valakkeen pinnan? Mistä sen tietää, että millä se pitää sen pyykkiä? No, tässä on semmoinen noin 10 minuuttia, että antaa siihen vaikuttaa siinä pinnalla. Ja sen jälkeen kiilottaa pois. No niin. Nyt on konepelti siinä vedetty siihen vahaan ensimmäisenä ja eikö se ollut nyt, että alue kerrallaan kannattaa tätä? Tämä on myös paneeli kerrallaan, vaikka konepelti. Tähän väliin, niin no, tämä antaa vaikuttaa 10 minuuttia, vaikka tämä paneeli on mahdollista seuraavaksi. Sen jälkeen, kun on vahattu, niin kiilottaa tämä paneeli ja sitten taas vahaa seuraavaksi. Joo. Kyllä. Teilläkään on lista hajotettu polovusta. Tommi rupes käyttää painepenuria. Niin Elänä jalaa. Sehän meni sitten rikki. Siinä se on. Miksi sä et rikoit? En minä. No nää polovusta tämmöinen, jolla huuasessi. Mä vähän kiusataan. Elikkä nyt alkaa siinä niin kiilotus. Kyllä. Se on siinä semmonen. Tuommoisilla veolla vaan. Joo. 10 minuuttia vaikuttanut. Niin voidaan ottaa kovettelijä kiilottamaan. Ai, kylläpä se ruppee kuule fussolla kiintämään. Kyllä. Melko kaveri tuo fussa. Se on hyvä kaveri. Fussa on siitä hyvä, että voi pettää melkein minimoa. Niin. Vaikka mitä me ei kiillottaa, niin alkaa se mitä me. Yksi kaveri laittaa, että oli hautakiveen käynyt kiillottamassa. Ja se siihen kyllä tarttuu. Pitäisiköhän veneekin, venneeseen? Kyllä, venneeseen toimii ihan hyvin. Joo, kyllä siitä tullaan hyvää. Kyllä tulee hyvää. Sitten kohta katsotte, että mitenkä se fusso hylykkii vettä. Joo, sillä on nyt ikkunanpesu. Joo, vedetään vielä ikkunan. Mitä sä näytäpä sitä vehettä, mitä se on? Tää on huima. Ikkunanpesu on Todonjuusen kylään on mentooli. Mentooli ja Lassi. Oikea. Vaikka tää mentooli ja Lassi laitettu. Kyllä. Siitä tullut luulee sitä kuin aijan, niin tosiaan semmoinen tuoksu. Mentolin tuoksu jääpi tien pieleen. Niin. Kyllä vastaan liian. Kyllä puhtaaksi. Joo, piti tulla tänne Aatton kanssa tarkkailemaan, kun kuuluu semmoinen rutiina tieltä. Rutiina rupesi kuulumaan, että ei vaan haio paikka. En minä tunka haio. Kyllä kai se alkaa olemaan. Joo. Kyllä se on siinä. Joo. Nyt katsotaan sitten, että miten se... Tehdään samaa testi kuin silloin alussa. Kaapetetaan vettä tuohon konepelille ja... Katsotaan, että miten se... Nyt kun on vahattu, niin... Fussolla, niin miten se hylykkii sitä vettä. Noin.
Nyt ei pysy vesi siinä ennen. Kyllä se aika hyvin lähtee. Aika hyvin lähtee. Jos vertaa siihen, mitä se oli ennen. Niin, ei se. Oli se pottu tyyli. Se on 5/5. Joo, tuossa minä otin nyt nahan. Nahan hoitto, eli tänään kerätty ruveta noita nahkapenkkiä, kun tässä on puunneltu koko päivä tätä aaton pesty ja pahaa hommat tehty, niin meikäläinen tekee sen kotona videon noista aatonpenkin laitosta, niin tehdään sitten siellä video ja katsotaan, minkälaiset tullut. Elikkä tiellä on aatotuden liike. Liike tiellä Oulussa. Ja tieltähän löytyy kaikki tarvikkeet ja kaikki mahdolliset vempaimet ja aatohoetto, niin tieltä kyllä tuntuu tavarata löytyy. Tavaraa, niin nolla toivottavasti pystyy jatkossa pesemään aatoa. Joo, eiköhän niille ruveta niin jatkossa nuilla sitten kahtokkia sitten videolta, että miten minä seuraavan kerran pesen, että miten mennään. Kyllä, juuri kyllä. Mennään. Eikä siinä. Mahtavaa, kävi. Ei mitään, kiitos teille. Ja eiköhän me vielä nähdä, että meillähän on pikku suunnitelmia tulevaisuuden varalta. Juurikin näin. Varalta, että ja sen verran sanon etukäteen, että Kiurun vielä voi vielä jonkunlaista tapahtumatakin olla. Kyllä. Sen verran paljastetta, mutta ei liikaa. Ei liikaa. Kyllä. Mutta ehkä siinä. Kiitos kun kävit ja me päätetään tämä video tehdä. Kiitos ja ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunneille. Täältä tähän. Joo, katsotaanpas vielä nuo, mitä siltä autodudelta tuli. Niin siinä on se kuivas pyyhe. Sitten on tämä kinnas. Siinä on sisätilan puhdistuksen pyyhkeitä. Sitten sisätilan puhdistukseen. Tuo on tekstiilin puhdistus. Yleispuhdistusaine muoville ja koville pinnoille. Ja siinä on kovien pintojen suoja-aine. Ja siitä löytyy sitten aaltosamppo. Tuommoinen. Ikkunanpesuainetta on tuossa. Ja siinä on sitten esipesuaine. Sininen on silloin, jos on tarvii poistaa vahat sun muut pinnasta, ja tämä on sitten ylleis esipesu sitten tuon vahat ei tarvii poistaa vahoja, niin sille pestään sitten. Ja sitten on tässä vielä tämä painepesurin tuleva, niin tuolla sitten on suihkutellaan se esipesuaine. Ja kaksi pönttöä vielä siellä. Niillä sitä ruvetaan sitten aatot pesemmän kunnolla. Sitten oli vielä tämmönen sisätilan puhdistus, niin harja. Noin. Niillä sitä jatketaan aatonpesuhommaa. Hyviä vettä.